No niin, lähdetään reissuun. 9:30 on kello ja mökin pihasta lähdetään nyt kohti Pallasta. Pallaksen kierros. Täältä toista puolta ensin Pallaksella ja sitten toista puolta takaisin. Mulla on joku 30 kilometriä matkaa. Keli on semmonen mukava. Uusi pakkasta ja aurinko paistaa. Tuuli käy tuolla tunturissa, kuuluu vaan kun tunturisuunnassa kohina käy, sillä tuulee. Tässä kohdalla ei tuule nyt, kun tässä on vähän suojensää. Se on tänään pikkusen lämpöisempi kuin eilen. Eilen oli aamulla 8:00 pakkasta. Ja Pallas 16. Sinne. Kohta mennään tässä tien ylitte. Tien ylitys ja siitä jatketaan Pallakselle. Joo. Ei tuo auto. Kyllä ajetaan hirveätä vauhtia. Niin, jota tässä voi kaataa. Ei muista. Ja on se ollut vasemmalla. Aikaisemmin täällä. No, tuuli käy. Lumet tippuu puista. Luisto on parempi kuin eilen. Eilen oli sitä uutta lunta vähän.
on mennyt ennen tää ase. Ja tuosta se on. Se vanha latu tuosta. Nyt se on tehty täältä uuden kautta. Mä oon täällä monta vuotta ollut tässä mennyt. Ja paljon mielenkiintoisempi tuo vanha pätkä. Tää on tätä pitkää suoraa tässä. Tästä kääntyy suoran päästä vasemmalle ja sillä on pitkä suora tässä. Täällä on täällä mutka päässä. Täällä on pitkä. En tuolta ihan päästä olla tultu, mutta tää tässä oli pitkä nousu. 700 metriä olisiko? 700-800 metriä varmaan. Ja mistä kohtaa se taittui tuosta tänne toi ura. Mutta kyllä se oli hienompi toi vanha. Se meni soitteen poikki siellä ja siellä oli monen muista. Tää en tiedä minkä takia tää on siirretty tänne. Oliko sen takia kun se poroaita piti ylittää siellä kaksi kertaa. Tää on taas tämmönen pitkä suora tässä. Kyllä sehän rupesi hikoamaan taas tuossa nousussa. Vaikka rauhallisesti meni, mutta kyllä se näin hiki vähän irtoaa. Viima käymään täällä jo. Tää on tunturia. Niin, nyt ollaan pitkän suoran päässä taas. Päästään tänne hienommille maisemille. Ja tylsää hiihtää tuota. Toinen linjaa pitkin. Siis nyt sähkölinjaa pitkin. Takana näkyy Särkitunturin huippua sieltä. Siellä näkyy Pallas. Pallaksen huippu tulee edes. Suksi luistaa mainiosti ja pitoakin on. Ei tökin niin kuin eilen, se oli jäätynyt suksen pohja. En tiedä miten se on mahdollista. Pallaskelillä. Ei ollut ilkeä, kun se tökki vähän. Olisiko sitten ollut, että ne oli tuolla ulkona liian vähän aikaa, kun rasvasin niitä ja otin lämpöisestä sisältä ja olisiko se ulkona ollut liian vähän aikaa. Ne on komeat kukkulat. Kyllä siellä tuulee tuolla Pallaksen huipulla. Siellä on hieno käydä. Viime vuonna kävi, ei nyt huipulla käynyt, mutta rinnettä meni suksilla. Yli puolen väliin.
Ei ole vielä ketään tullut tässä vastaan. Tää aika vähän täällä väkeä on kyllä. Ennen ollut kyllä aina joku tullut vastaan tässäkin. Muutenkin täällä näyttäisi olevan vähän väkeä. Tuolla Jeriskylässäkin on aika vähän porukkaa. Mitä tiedät, kuka tuo on tuossa tuo varjo? Mennä pitää tuommoista täpötintä pystyssä. Mikähän mies se on? Sitä mä oon tässä ihmetellyt, kun se menee aina, mä en saa kiinni sitä mitenkään, vaikka mä yritän hiihtää hulluna. Hulluna yritän hiihtää, mutta ei saa kiinni. Tunta jännä juttu. Täällä pitää vilillä vähän huumoria täällä ladullekin joskus, että pysyy mieli muus virkeänä ja näin. Kyllä ne on komeat nuo kerrottuna. Tekis mieli lähteä hiihtämään tuosta, mutta tietää, että se on sellainen lunta, kun perkele. Mitenkään tavallisia tuksia. Paitsi tuo joissakin rinteissä saattaa olla, että ylempänä on kyllä tuo rinne ihan kova jäinen. Alempana on pehmeä lunta kumminkin paljon. Se on ennen Mustavaara mäkeä. Ei, vaan tultiin eilen tuolta. Tuuli tuli vertaa, tuossa oli suoalueiden kohdalla tuuli puhaltanut ladut. Vauhtia. Tuo tuuli. Hikiä tässä pieni ylämäki. Jäinen keli. Ei, mutta silloin kun sitten, ne jäätö. Niin se oli, oliko se edellisvuotta vai sitä edellis? En muista. Tuossa raaputettiin suksia ei, tuossa, niin justiin tuossa suolta tultiin. Ei ollut. Edellisvuonna tai. Ei se ollut samalla. Kyllä se oli viime vuonna, kun se äijä tuli. Oliko?
Mistä mä ajattelin, että sä katsoit, että se oli tuolla oikealla puolella se latu, niin se valitti siitä, ettei sen todella väittää. No niin, jatketaan matkaa. Tuli pieni tauko. Se on komea honka, paksu kuin mikä. Ensimmäinen vastaan tuli ja tuossa tuo äijä. Tässä ei olekaan niin hyvä luista, kun tässä on tullut tuota lunta vähän tuolla ladulla. Kelopuu, hieno. En mä sano. Mäntykelo. Siis tuossa, ei tuossa, vaan tuossa. Komea on kuullut tämä. Siinä tulee tämmönen paksupuu hetken päästä. Naavaa on paljon. Porot, ne tykkää tuota syödä, mutta ne on niin korkealla, ettei ne ylety.
Tässä oli se iso mänty, mistä on latva. Katsin latvapoikki ja iso oksapoikki roikkuu tuossa. On ollut lumikuormaa kovasti, nyt meni oksapoikki. No joo, on siellä joo se. Onhan siellä se pätkä vielä. Tuo laita. Se on vähän liian kova mutka, vinkkelimutka. Niin. Katsotaan sitten, kun ei oo. Ei oo. Käydään tällä kahtaa. Tuolta.
Tervan kämppä. Mäntyrova kämpältä kohti hotelli Pallasta. Siinä oli saksalaisia hiihtäjiä, muutama kuukkeleita. Siinä oli, kuvasin niitä kuukkeleita tai yhtä sitä kuukkelia, mutta ei se tahtonut pysyä paikalla yhtä. Hankala kuvattava. Sillä on muutama kilometri hotelli Pallaksen pihaa ja siitä lähdetään takaisin päin toista puolta. Se onkin pitkää laskua sitten, muutama kilometri laskuvoittoista maastoa. Laturisteys. Tästä menee kympinlatu tuonne vasemmalle ja olos 24 tuonne ja terassi 13,5. Jeris 12,5. Mäntyrova pohjoista kilometriä tultu Mäntyrovalta. Pallakselle meni, tuosta pääsee Pallakselle kanssa 3 kilometriä ja samaten tästä 3 kilometriä. Mennään täältä kautta. Hienompi reitti täältä. Kas pitkää nousua. Tuota hotellipallosta.
Mä en oikein hikiä pukkaamaan. Tökkii taas. Mikä on suksen pohjalla jäässä. Mikäs latu siitä on vedetty tuosta? Latu vedetty tuosta. Vaihdan se akun tässä.
Huhhuh, tuntuu. Meikö nyt tuosta alas tätä puolta vai? Ei, kun toi tuonne. Toiselle puolelle. Taivaskeron kierros 9. Joo, se oli silloin oikein. Viime vuonna ei mentykään tätä. Ei muuten menty. Mentiinhän. Oliko? Ei muuten menty, kun me mentiin tonne suuntaan tuota Mäntyrvalta, tuonne vasemmalle sinne. Ne kiertykään tätä viime vuonna. Kyllä näin joo. Edes vuonna se oli täällä oikealla tää latu. Ei menty. Ehkä sinä muistat.
ei ollut mikään lentokeli. Ei tahtunut luistaa oikein tuo alamäkeen suksi. Ei tuntumaan jaloissa, joka paikassa. Kiittää. Siinä oli pitkästi alamäki voittaista pätkää. Tästä on vielä jokunen kilometri. Tielle ja tieylitys on sitten siinä ja lähdetään Mustavaara porukämppää kohti ja tässä vielä kilometriä on. Kahvia, teetä ja pähkinöitä. Se on tauon paikka tässä. Syötiin vähän. Taas jaksaa painaa. Mitään tästä on kilometriä? Olisiko 8 suurin piirtein? Olisiko tuolta 5 tultu tuolta Pallakselta? Sitten olisi vielä 10, 11. Olemme enemmän kuin tullut kuin 5. Ollaan enemmän kuin 5 tultu. 6, 7. Eikö hetkinen 7 oli tuolta... Sieltä... Porokämpältä. 7 oli Jerikselle porokämpältä ja tästä on vielä sinne kuule. On sitä vaikka matkaa. On tästä 10. Siinä on se kova nousu vielä tuota tien jälkeen. Pitkä nousu. Siinä on aikaisemmin viimeksi hyydyttiin siinä kohtaa. Totaali hyytyminen tuli silloin kun oli suksen pohja jäässä. Siitä on pari. Kaikki voidaan tarkistaa vanhalta videolta. Siinä menee tuossa Pallaksen tie tuossa. Tuossa noin. Auto menee. Joo, se menee niilläkin.
pitkä on suora. Se on tie. Tie tuolla päässä. Ja tiedyritys mennään. Sen jälkeen on aika jyrkkää pitkää nousua. Puhaltaa rajusti nyt. Virta vähissä. Virta on vähissä nyt. Siivitään tonne Mustavaaran porokämpälle. Jälleen kerran. Eilen siellä käytiin jo toisen kerran. Tuonne 400 metriä tästä matkaa ylämäkeen. Kumpris.
semmoinen 31 kilometriä tänään päivän kierros kaiken kaikkiaan. Se 7 kilometriä vasta tuolta.